ollaan Oulujoki varressa saaressa vanhassa hirsitalossa. Olen Timo Julkunen. Mulla on oma työtausta IT-alalta ja sieltä erityisesti energia-laskentajärjestelmien puitteista. Tämä kohde oli aikoinaan aika sähkösyöppö arviolta 90 000 kilowattituntia vuodessa. Nyt on tehty normaalit energiaremontit ja saatu vuosikulutus 40 000 kilowattitunnin tasolle. Kohteen ominaisuuksissa korostuu hyvin voimakas tehontarve, eli 25-30 kilowattia tarvitaan silloin tällöin tehoa järjestelmän kokonaisuudesta. Sen lisäksi tämä kohde sijaitsee saaressa, jolloin varavoimatoimintojen merkitys ja aurinkopaneeleiden tuotanto varavoiman aikana on hyvin merkittäviä päätöksentekotekijöitä. Muita tärkeitä kohtia oli valmistautua V2G-käyttöön, eli sähköautojen tulevaan malliin, millä pystytään tukemaan sitten kotitalouksia ja osin jopa verkkoakin. Ohjauksen merkitys on takaisinmaksun kannalta hyvin keskeinen tekijä. Eli halusin järjestelmän, jossa on itsessään jo kohtuullisen hyvä ohjaus, mutta johon saa myös kiinni ulkopuolisen ohjauksen tai rakennettua oman ohjauksen tarpeen vaatiessa. Yksi tärkeä ominaisuus oli mahdollisuus käyttää mikroinverttereitä myös sähkökatkon aikana. Käytännössä Sigenstor oli ainoa, joka pystyi täyttämään kaikki nuo ominaisuudet. Mun nimi on Vaito Saunaho, vastaan myynnistä Sig Energillä. Ja nyt ollaan päästy tänne Timon kellariin, mistä löytyy tää Sigenstor-järjestelmä. Ja järjestelmähän on asentanut Teemu yrityksineen, joka seisoo tässä vieressä. Morjesta, morjesta. Olen Mannisen Teemu, A-maailman toimitusjohtaja. Olemme oululainen yritys ja tuotteenamme on aurinkopaneelit ja akustot. Ja näitä tuotteita me ollaan asennettu jo tuhansia järjestelmiä eri laitetoimittajien, niin inverttereiden kuin akustojenkin suhteen. Ja yhtenä haasteenahan meillä toki oli tässä Timon kohteessa se, että löytää tuote, missä olisi yksi toimittaja, missä olisi sekä akusto, invertteri että ohjelmisto. Ja siihen valintaan sitten vaikutti se, että mikä akkuvalmistaja tai inverterivalmistaja tähän kohteeseen valitaan. Sig Energy vahvuus on ehdottomasti siinä, että meiltä löytyy täysin integroitu ratkaisu, eli kaikki samassa paketissa. Eli tässä päällimmäisenä on invertteri sekä järjestelmän aivot. Täällä alempana on sitten akkuja, niitä saa 1-6 kappaletta samaan torniin. Täällä Timon kohteessa meillä on 4 akkua. Ja sitten on lisäksi valinnaisena tämä sähköauton latausmoduuli. Ja tämä on tosiaan kaksisuuntainen lataus käytössä, eli sekä sähköauton lataus että purku onnistuu meidän puolesta. Lisäksi tältä kohteesta löytyy koko kodin varavoima nimeltä Sigen Gateway, ja Teemu esitteleekin sen meille kohta vähän tarkemmin. Tässä meillä on sitten se Gateway. Ja tämän idea on se, että tähän tuodaan tämän koko kiinteistön sähköt ja tästä sitten vetään tuonne Sigenin inverterille ja akustolle. Eli tämä on käytännössä se katkaisija. Ja katsotaanpa minkä näköinen tämä on sitten sisältä. Tässä kohteessahan nyt on tosiaan akuston lisäksi niin myös aurinkopaneelit. Ja tänne tulee sähköverkko. Siellä on aurinkopaneelit liitetty, eli aurinkopaneeleiden inverteri tuonne. Sitten täällä on akustoinverteri tulee tonne. Ja sitten on tämä backup, eli sähkökatkojen ohjaukseen sitten automaattinen verkonvaihtokytkentä. Eli sähkökatkoa aikana niin tämä automaattisesti kääntää se sitten tuonne akustolle. Ja jos sattuisi tulemaan jotakin vikatilannetta tähän, niin täällä on sitten erillinen kytkin, mistä saadaan tämä järjestelmä ohitettua sitten kuitenkin. Ja tämä tekee kaiken sitten automaattisesti ja me voitaisiin oikeastaan tässä sitten testata, että mitä tapahtuu, kun kiinteistössä tulee sähkökatko. No niin, ja tästä laitetaan sitten sähköt pois. Näin. Ja Gateway otti hommaa hallintaan. Eli nyt on sitten koko kiinteistö tuon akuston takana. Kiitos. No niin, moikka. Moi moi.
3 kuukautta järjestelmä on ollut käytössä. Paljon siinä on ominaisuuksia. Kaikki näyttäisi hyvin toimivan.